Morjens. Joo, tervetuloa vaan. Ville Tuominen on tässä näin ehdolla Espoon kuntavaltuutetuksi. Siinä näkyy hänen numeronsakin 98. Ja tuota niin, mitkä on sun semmosia tärkeimpiä, mitä sä ajat, jos pääset tonne valtuustoon? No, meillä on tietenkin toi meidän oma kuntavaaliohjelma, mitä ajaa kaikki. Mulla on tässä Espoon keskuksessa toimiva kokonaisuus. Sehän on tällä hetkellä vähän, no, kummelin vitsi, että matalapaineen keskus sijaitsee Espoossa, mutta se sitten tulee se, että kun sitä keskusta on vaikea hahmottaa, niin on paha sanoa, että missä se matalapaine siellä seikkailee. Eli se pitäisi saada niin kuin toimivaksi kokonaisuudeksi, se on hajallaan tällä hetkellä. Espoon tiestö pitää olla toimiva. Espoon väylä, mitä nyt rakennetaan, mun mielestä olisi kuulunut rakentaa aikanaan Finnontien kohdalle. Mutta pitää olla toimiva tiestö, että ihmiset pääsee liikkua autoillaan ja julkinen liikenne vielä ehdottomasti vielä. Että kaikilla ei ole mahdollisuutta siihen omaan autoon, vaikka sitä minä en halua yksityisautoilua rajoittaa, mutta julkinen liikenne pitää olla toimiva. Se länsimetran mukana sitä tuhottiin, ymmärtääkseni sitä ollaan vielä tuhoamassa lisää. Ja sitten miten, jos halutaan ilmastotekoja, eli ihmisiä siihen julkiseen, niin ne pitää olla toimivat ja olla paljon enempi resursseja. Sitten Espoo on hyvä, kaunis luontokaupunki. Nyt me ollaan tää Puolermaires, täällä näkyy metsää kaikkea, niin mun mielestä Espoon pitää säilyttää näitä, että kaavoituksessa pitää ottaa huomioon nämä asiat. Ja että nämä kaikki luot pysyy siinä arvot täällä paikallaan. Aivan, okei. Kiitos siitä. Ja mitä mieltä sä olet tästä asunnottomuudessa Espoosta? Tiedätkö paljonko täällä on asunnottomia? Käsittääkseni asunnottomia on, oliko niitä noin 100 tällä hetkellä, muistaakseni. Ja asunnottomille pitää ensisijaisesti tarjota asuntoja. On kuulemma niin, että osa asunnottomista eivät ole ottaneet asuntoja vastaan. No, se on heidän oma valintansa, siihen en puutu, se on yksilövapautta. Mutta espoolaiset asunnottomat pitää saada asuntoihin. Ja tuolla on esimerkiksi vastaanottokeskuksia poistumassa käytöstä, ja jo poistettukin, niin siellä olisi valmiit toimitilat heti suoraan. Saada ihmisille lämmin tai katto pään päälle ja toimitilat, missä käydä vessassa ja tehdä ruokaa. Aivan. Sitten siitä sitten siirtää asuntojonosta tonne ihan Espoon kaupungin vuokra-asuntoihin. Aivan. Okei. Mä katsoin, ennen kuin mä tulin tähän näin, niin mä katsoin, että Espoossa saattaisi olla alle 500 asunnotonta yhden tiedon mukaan. Voiko pitää paikkansa? Onko käsitystä? No, kun mulla oli se joku luku, että niitä oli se 100. Okei. Okay. Mutta mä muistan, tässä on nyt niin paljon lukenut lukuja, että... Joo, niin, mutta joo, siis, selvä. Voi pitää paikkansa. Okay. Ja jos mennään alle 500, ja jos varsinkin jos mennään vielä alle sen 100, niin sitten me ollaan hyvässä lukemassa versus se, mitä meitä on ihmisiä, se 280 000. Mutta jokainen asunnoton on liikaa mun mielestä. Että jokaisella ihmisellä kuuluisi olla jonkun asteinen maja, missä asuu. Aivan, joo. Tiedätkö paljonko täällä on tyhjillään olevia asuntoja? Paljon. Asuntojen määrää en tiedä, mutta on yksityisasuntoja tyhjillään, mitkä ei ole mennyt, ne noissa uusissa taloyhtiöissä, mitä on rakennettu, niin niissä on tyhjillään olevia asuntoja, mitkä eivät mene, koska ne ovat niin kalliita. Ja no, ne siitä pikkuhiljaa sitten ehkä siirtyy vuokralle, ja sinne sitten kenelläkään ei ole niitä vuokria varaa maksaa, ja ne sitten menee varmaan tähän haitallisen maahanmuuton asuttamiseen, eli sitten yhteiskunta tulee maksamaan niiden asuntojen vuokrat. Ja kaupungilla on, tiedän, että on Espoon asunnolla siis on jonkun verran asuntoja tyhjillään
niin kuin osa niistä on sitä verran, että jos tulee kriisitilanteita, on pakko saada jollekin heti. Mutta okei, no yksi asunnoton on se kriisitilanne, että pitäisi saada se asunto heti. Ymmärrän, että siellä pidetään muutamaa kymmentä asuntoa tyhjillä, että jos tarvitaan näin se asunto jollekin. Ja, mutta kun se asunnoton on esimerkiksi se, että kenelle pitää se asunto saada. Joo. Sä kerroitkin jo niin, että osa ei ole niin kuin tavallaan ottanut sitä tai huolinut asuntoa jostain syystä ja sä et tiedä sen taustaa. Mitäs jos niin olisi semmoinen mahdollisuus, että Espoo tai koko Suomessa melkein vaan järjestettäisiin, koska Suomessa tiedetään olevan 300 000 asuntoa tyhjillään, niin vaan nimettäisiin noille asunnottomille asunto ja niin annettaisiin sen olla siellä heitä varten. Ja sitten voitaisiin sanoa näin melkein, että ei ole asunnottomia, koska on nimetty asunto. Mitä mieltä olet tämmöisestä? No siinä mielessä, että jos asunnoton on asunnoton ja sitten hänellä ei ole esimerkiksi työpaikkasidonnaisuutta täällä, niin joo, kyllä, että no, yksi sinne on, sarahtaa vähän korvaa, että ihmisellä pitää olla se vapaa liikkuvuus ja tietenkin päätetavalta tietyllä tavalla, että missä asua, mutta jos asuntoja on vaikka Espoon, vaikka leikitään ajatuksella, että Espoon kaikki, joka ikinen asunto on täynnä ja sitten vaikka Hämeenlinnassa olisi 400 asuntoa vapaana ja on sitten Espoossa oleva ihminen, joka ei ole mitään sidonnaisuutta tänne enen suurempaan, niin jos hänelle tarjotaan asunto sieltä, niin mun mielestä se olisi erittäin hyvä asia ja miksei hän voisi sinne sitten muuttaa. Okei. Joo, no toi on ihan hyvä, mutta oikeastaan mä tarkoitan sellaista niin, että tarjottaisiin semmoisen asunto sille paikalle, missä se elää, tämä asunnoton, niin sille paikkakunnalle tarjottaisiin se asunto ja pidettäisiin se hänellä. Sinne, ne asunnot olisi kuitenkin tyhjillä, muuttaa hän sinne tai ei. No joo, siis on erittäin hyvä asia. Että niin, kyllä. Niin. Voitaisiko silloin melkein sanoa, että ei olisi asunnottomia? Periaatteessa kyllä, jos se niin kuin, mä tiedän ja että kaikki ei mene kuitenkaan, mutta heille olisi osoitettu asunto. Kyllä. Niin. Et niin kuin, tässä tullaan taas sitä, että jos ei halua ottaa sitä vastaan, niin se on oma valinta. Niin on. Sille ei maha mitään. Ei voi. Joo. Se on sit mun mielestä vähän oma häpeä, että se on julmaa sanoa näin, mutta näin vähän välillä menee. Niin se on, joo. Selvä juttu. No nyt ei mulla tuu mieleen tässä muuta kysyttävää, kun kerroit jo sun toiveesi. Kiitos tästä, kiitos. Ville Tuominen. Muistakaa käydä äänestämässä. Aivan, kiitos.